Ei! Sä et syö enää firman piikkiin ravintolassa. Kaikki tekee niin. No kun mä oon oikeesti huolissani yhtiön kannattavuudesta. Mä tuotan paremmin vatsa täynnä. Sä et tuota mitään muuta kuin kuitteja. Salla! Mun on ilmeisesti opetettava sulle, mistä konsulttibisneksessä on kysymys. Kato, tällä alalla tärkeät asiakassuhteet vaatii satsauksia. Ei, anna olla vaan. Pannaan firma piikkiin. Firma piikki! Visio ja pojat! Sä et voi kuitenkaan rynnätä edustamaan paikasta toiseen. Sulla pitää olla aikaa kuunnella, mitä asiakkaalla on sanottavaa. Yksi tärkeä menoerä on uusien asiakassuhteiden luominen. Tarvoilija! Yks rundi vielä koko sakille! Minä maksan! Anders, business is respect. And respect is the business. Ja business is the teamwork. Harmailija! Jatkuvasti on pyrittävä etsimään uusia kontakteja. Loppujen lopuksi vasta jälkikäteen voi nähdä, mitä se oma satsaus on konkreettisesti tuottanut. Vellu.